Duunikuviot selvitettyyn oli aika ryhtyä toden teolla etsimään kämppää. Majoitun aluksi hostellissa, joka oli hintaansa nähden loistava. Asiakaspalvelun työtä tehdessä illalla kaipasi kuitenkin yksityisyyttä ja omaa rauhaa, joten 16 henkilön dormitorion majoitus ei tuntunut pidemmän päälle kestävältä ratkaisulta. Aloitin etsinnät Facebook-ryhmistä, josta yhden aktiivisimmista nimi oli toivoa antavasti Whistler Housing Crisis. Kuulin kyliltä, että toukokuu olisi otollista aikaa kämpän etsinnälle, ja ryhmissä näkyikin paljon ilmoituksia, mutta niin näkyi myös kämpäetsijöitä. Olin koko aikuisikäni asunut solu yömäis kimppakämpissä, joten kämppisasuminen ei ollut mulle vierasta, eikä elintasovaatimukseni mielestäni olleet kovin korkeat. Kriteerini olivat oma huone, about omanikäiset kämppikset, kohtalainen siisteystaso, turvallinen pyöränsälytyspaikka ja maksimissaan $1,000 eli 650 euron vuokra. Sain sovittua muutaman vuokrahuoneen näytön ja niiden perusteella Whistlerin vuokra-asuntomarkkinoiden henki alkoi valjeta. Huoneet olivat A. puolen vuoden vuokrasopimuksella vuokrattavia väliaikaisia ratkaisuja, B. perheasuntojen yksittäisiä huoneita tai C. semitunkkaisia bilekämppiä. Ensin mainittu ratkaisu ei kelvannut, koska halusin kämppärallin kerralla kuntoon ja kahteen jälkimmäiseen vaihtoehtoon tunsin olevani 31-vuotiaana liian vanha. Viittä kämppää on nyt käynyt katsomassa ja yksikään niistä ei ollut kyllä yhtään semmoinen, mitä mä ajattelin. Että joko on liian kallista ja tuommoista niin kuin teet se perheasumista, tai sitten toi viimeisin on tuommoinen ihan hirveä läävä, kun jengi polttaa röökiä sisässä. No okei, nyt hirveä läävä, mutta aikamoinen murju kyllä. Tai vaikeeta kyllä, mutta en mä nyt lähtisi kuitenkaan heittämään kirvestä kaivoa, että kyllä mä uskon, että tässä vielä löytyy, kun on vähän vaan malttaa. Facebookin lisäksi etsin ilmoituksia Craigslist-sivustolta ja kymmenisen huonetta nähtyäni ja epätoivo jo vallattua mieleni onni viimein potkaisi. Mä sain kämpän. Mä oon melkein itkettää, kun mä oon niin onnellinen. Oikeesti 8 vai varmaan 10 paikkaa käynyt kattoo ja nyt natsas. Nyt natsas. 7 huntin vuokra. Ei oo ikkunaa huoneessa, mutta se ei haittaa yhtään mitään, koska muuten on ihan täydellistä. Aivan järjettömän hyvä juttu. Olin jo niin epätoivoinen, että halusin uskotella itselleni, että ikkunattomassa varastossa asuminen olisi ok. Mutta tarkemmin asiaa pohdittua, niin tulin toisiin aatoksiin. Tässä on ollut taas ihan hirveet vaiheilut ton kämppähomman kanssa ja mä tulin siihen tulokseen, että mä en nyt ota sitä ikkunatonta kellarihuoneistoa. Koska en mä tullut toiselle puolelle maapalloa asumaan kellarissa. Työssäkäymisen ohella etsintä alkoi todella käymään voimille ja aloin pohtia, että mistä kriteereistä ne olisin valmis tinkimään. Mutta tässä tulee taas tämmönen niinku asia sillä niinku, että sä et voi saada elämässä ihan kaikkea. Että sä voit saada niinku hyviä juttuja sieltä täältä, mutta se semmoisen niinku täydellisyyden hakeminen, varsinkin näillä asuntomarkkinoilla täällä, on hyvin haastavaa. Mä vaan niin loppu tän kämppien suhaamisen kanssa. Kun pääs vaan jonnekin saman tien nukkumaan vaan jonnekin rauhassa, niin riittäis meitsille. Craigslist-sivustolla tuli vastaan yksi selkeä huijausilmoituskin. Ja aloin käymään jo vainoharhaiseksi, kunnes Facebookissa tuli viimein vastaan se kämppien kämppä. Epäilin sitäkin aluksi huijaukseksi, mutta kämppään tutustuttuani ilmoitin saman tien ottavani sen, mikäli sitä mulle tarjottaisiin. Vuokra oli $1,025 eli hieman yli budjettini ja tulisi nousemaan vielä talvikuukausiksi kovemman kysynnän vuoksi, mutta sopimus oli sentään toistaiseksi voimassa oleva. Kämpän sijainti oli myös loistava, sillä Whistler Village oli matkaa kävellen vaan 10 minuuttia, ja omaa rauhaakin tuntui löytyvän. Olin ensimmäinen kämpä nähnyt, ja ensi huijariksi luulemani vuokraisäntä tykkäsi meiningistäni, joten homma oli sitä myötä selvä, ja sain kuin sainkin vihdoin ja viimein tyydyttävän asumisratkaisun järjestymään. Meitsi kiittää.